Älä toivosta. Puhuks mä tonne? Joo, voi puhu mulle tai sinne. Ja hashtagit kyllä. Hashtagia käyttöön. Mä en käytä hashtagia. Jos kautta. Ei. Watch me go. Look at me go. Ja nyt vedetään. Episodi 4. Terve internet. Tässä on internetille. Moi. Sano Hanne internetille. Moi. Terve internet. Täällä ollaan. Haastateltiin meidän tuoretta varatoimitusjohtajaa Mikko Salmista. Oli juuri tullut haussiin. Otettiin pitkät keskustelut, niin katsotaan, laitetaan se tähän videoon. Niin pääsitte kuuntelemaan sitten, mitä Mikolla oli mielessä. Kuka oot ja mitä teet? No niin, mä oon siis Salmisen Mikko ja nyt toista päivää täällä haussilla varatoimarin nimikkeellä ja vastuulla sitten erityisesti tämän meidän Suomessa tapahtuvan liiketoiminnan kehittäminen. Mistä olet löytynyt tänne haussiin? Mulla on kohtuullisen pitkä ja monipolvinen ura kehittäjänä. Mä oon aloittanut aikoina ammattikorkeakoulun kautta sitten pienen kiekauksen kauppakorkeamaailmaa. Nokialla olin kohtuullisen pitkään. Siellä vedin tämmöistä Learning Center-organisaatiota ja Finnerillä saan aika lentävää oppia sitten siitä, että miten kohtuullisen strukturoitua oppimista voidaan myös viedä digitaaliselle puolelle. Nyt viimeisellä postilla olin lemmikäisellä henkilöstöhommissa ja nyt sitten oikeastaan takaisin kehittämisen pariin. Okay. Että se on niin kuin aika kiva tulla tämmöiseen kotipesään tai kotipesäympäristöön. Meillä on aika hienot mahdollisuudet lähteä kuitenkin kehittämään myöskin valtionhallinnon oppimista. Ja sen mä tiedän, että kun on ollut mukana erilaisissa aloitteissa digitaalisen oppimisen maailmassa, niin meillä on paljon mahdollisuuksia lähteä tekemään asioita väärin. Ja digitaalisuudessa niin yksi semmoinen isompi oppi mulla on ollut, mitä mä toivon, että pystytään välttämään, että meillä ei ole olemassa, tai meidän ei pidä lähteä kehittämään tämmöistä digitaalisen oppimisen siiloa, ja sitten meillä on edelleen seiniä olemassa, jonka puitteissa tuotetaan luokkahuoneoppimista. Joo. Näiden blendaus on oikeastaan perusolettamus. Mm. Ja mä itse toivoisin, että tämän e-housin e-oppivuuden myötä niin me pystyttäisiin tätä meidän omaa sisällöntuotantoa rakentamaan voimakkaasti sillä, että periaatteessa kaikki meidän tuotanto hyödyntäisi aktiivisesti monia medioita samaan aikaan. Kyllä. Sitten ehkä viimeisenä ulottuvuutena mä itse innostuisin aika paljon siitä, että on innostunut siitä, että miten tämmöisiä sosiaalisen median alustoja, keskustelualustoja, yes. Niin voitaisiin tuoda mukaan. Ja tässä Finnair on tehnyt mun mielestä ihan mahtavaa työtä. Ja se oli jännä, kun Finnairille ruvettiin jammeria tuomaan, niin lentäjät ja varsinkin matkustamahenkilökunta vähän nosti käsiä pystyyn, että minähän en lähde tuommoiseen mediaan, kun minulla ei ole edes työnantajaa tarjoamaan mobiilipäätettä. No tänä päivänä niin käytännössä niin kuin kaikesta semmoisesta, mitä Lenskarissa tapahtuu, niin käydään jammerissa keskustelu siitä, että mitä voimme tästä oppia. Ja se on niin kuin, ihmiset vaan huomaa, että se duunin tekeminen on huomattavasti mielekkäämpää ja helpompaa kuin tämmöisiin aika arkipäiväisiinkin asioihin, mitä kuitenkin työssä koko ajan tapahtuu ja missä voidaan oppia, niin saa kollegoilta apua. Vähän samalla lailla kuin miten tahansa nykyään hyödynnetään tämmöisiä puskaradioita, kun kysytään, että missä on hyvää safkaa tai mistä on muuten hyvää palvelua, niin ihan samalla lailla me työelämässä voidaan hyödyntää kuka sitä. Osaa tämän asian? Kuka osaa tämän asian, niin tavallaan tämmöistä niin kuin in-house googlausta sitten. Niin, kyllä. Mutta tämä on semmoinen, mikä niin kuin innostaa mua aika paljon. Hyvä, loistavaa. Hanna, mitäs tällä viikolla on tapahtunut? No siis Kelan viestintäjohtaja Pipsalotta Marjamäki kävi meillä videoinnissa. Puhumassa mistä? Valtion viestintäsuosituksesta. Joo. Ja sen liittymäpinnoista sosiaaliseen mediaan. Se tulee meidän digiseminaarisarjaan tämmöiseksi ennakkomateriaaliksi. Kyllä, ja myös e-oppi vaan, pitää sanoa. Mutta oliko Pipsalotta hyvä? Pipsalotta oli ihan sairaan hyvä. Kyllä. Pipsalotta tulee tekemään kaikki meidän koulutukset tästä eteenpäin, että terveisiä vaan sinne. Pipsalotta tulee kouluttamaan meidän kaikki verkkokouluttajat jatkossa. Hyvä.
Juuri näin. Seuraava oli Tom Laine. Tom Laine oli käymässä meillä puhumassa, miten asiantuntijana ollaan somessa. Siellä tuli tiukka setti LinkedInia. Myynnin ammattilaiset on ylivoimaisesti suurin käyttäjäryhmä. 67 000 suomalaista LinkedInin käyttäjää toimii myynnin työtehtävissä. Erilaiset muut liiketoiminnan kehittämiseen ja operatiivisiin tehtäviin liittyvät toimenkuvat on seuraavina. Ja jos katsotaan tarkkaan, niin tuohon top-listalle ei mahdu edes rekrytoinnin ja markkinoinnin ammattilaisia lainkaan. Vaikka kuitenkin ovat palvelun aktiivikäyttäjiä monet ja useimmiten muutenkin some- ja digikanavissa aktiivisia toimijoita. Twitteri, Pinteresti, YouTube, kaikki kanavat, aika pitkä setti tuli, mutta se eikä siinä vielä kaikki. Sitten me juteltiin vielä Tomin kanssa, vedettiin Facebook-live ja katsotaan, jos saadaan tähän videoon pikkupätkä meidän hölinöistä. Tämä on erittäin hyvä. LinkedInistä sitten, siellä on, mun mielestä siellä on keskustelu niin kuin parantunut. Ja sitten se linkki kommenteissa juttu, mitä siitä nyt? Onko se nyt jo vihdoin niin kuin... Ei siis, ei ole enää ihan niin paha rankaisu, mutta edelleen linkki haittaa leviämistä, kuvaa haittaa leviämistä. Kyllä, pitkä tekstipäivä. Joo, kyllä. Kyllä. Ja Laura kysyy kengän numeroa, siis kenen kengän numeroa? 41 tai 42. No mulla on kyllä 43. No sulla on, sä oot iso kenkänen, mä sen aina tiennyt. Point Drive on siis palvelu, jos ajattelet, että sä teet vaikka tarjouspyynnön, ei kun tarjouksen lähdet oikein asiakkaan. Joo. Sitten mietit, että no, lukeekohan se sitä ollenkaan ja, niin. Ja katsoiko se nyt sitä videota, minkä se lähetit tai aukaiseeko sun dekkiin ja muuta. Niin sä lataat ne LinkedIn Point Driveen, lähetät asiakkaalle linkin, asiakkaalle on siellä customoitu ländäri, tervetuloa, tadanaa. Ja sitten se rekisteröi kaiken, mitä se asiakas tekee sun matskujen kanssa. Eli sä näet, että lukeeko se sun tarjouksen, lukeeko se molemmat sivut, kuinka monta sekuntia se käyttää niihin, missä se käyttää sitä, millä päätelaitteella se käyttää, millä jopa selaimella se käyttää sun matskua. Se kertoo, että jakaako se sen jollekin kaverille se sun PowerPointin tai videon tai verkkosivulinkin tai tarjouksen, kirjaa kaverin yhteystiedot, kuka se tyyppi on. Kertoo montako sekuntia, milloin se ihminen on käyttänyt sun matskuja. Jos mä aion jatkossa lähettää jollekin tarjouksia ja lähdetään siihen niin kuin useamman matskun kuin yksi se PDF, niin kyllä mä nyt hemmetti haluan testata sitä, että mä näen, että oikeasti joku lukeekin sen vai ei. Joo, aika kova työkalu. Jos ne jakaa sitä. Onko se maksullinen vai siis? Se tulee Sales Navigatorin yhteydessä, eli se on käytännössä maksullinen, mutta en tiedä tarkkaan hintaa vielä. Joo. Niin, se on vähän jotenkin se kynnys ollut jotenkin niinku vaikeampi, kun Facebook niinku se on vähän kuitenkin se pitää olla vähän enemmän business. Mutta ehkä se niin. Ehkä se vähän niinku on nyt sekin, että ei siellä tarvi ehkä olla ihan niin strict enää mitä aikaisemmin. Ei uskaltanut vaan laittaa mitään, kun se on ihan totta. Se on ihan totta. Ja sitten toisaalta se hukkuu kaikkeen paskaan se. Niin kyllä. Kaikennäköisiä rekrytointi-ilmoituksia ja muuhun. Niin, nyt on oikeasti tosi hyvin keskustelu. Mä tykkään tosi paljon niistä siitä uudesta tavallaan kulmasta. Että... Miksi sä palaat tuonne punainen? Ai toi on toi. Tässä on tommonen. Mutta e-oppi vaan tulossa myös siis Tom Laineen setti LinkedInistä, että aika hyvä. No sitten tarinakoneen Anne Kalliomäki kävi kertomassa meille vähän siitä, että voiko julkishallinto tarinallistaa. 6 väitettä, niihin Anne vastaa. Nekin tulee sitten tänne settiin, kannattaa käydä katsomassa. Vielä, mitä muuta? Niin mitäs tiimille tapahtui niinkö? G-suite, kerronko mä siitä? No niin, Googlella saatiin G-suite käyttöön. Nyt hienosti pystytään tekemään töitä sillä tavalla linkkejä lähettämällä. Mitä? Meillä on Classroom pilotissa, mutta muuten meidän tiimi käyttää G-suitea työkaluna, eli pystytään lähettämään linkkejä ihmisiltä toisille. Ja no, täytyy sanoa, että työnteko pikkusen helpottuu nyt. Ne toimii meillä erittäin hyvin, päästään kouluttajien kanssa paremmin yhteisymmärrykseen ja over and out. Thank you, voi ja pinnalla.